Mihin se ei mene? Ei ja puska. Voi himpu. Eikö vieläkin? Koko ajan puska. No nyt! Ei ja sekin! Jäi. Ei tästä. Ei niin. Hei, äijä. Hei. Koitas noitten kanssa, jos menis vähän paremmin. Ei tarvi kulmaakaan antaa, kun lentää. Wow! Niin. Se meni milli. Joo, millis. Nuo on aina millis. Ei, ei. No hei, hyvin. Voiko ne ostaa jostain? Itse asiassa kyllä voi. Ja ohjat tulee tässä. Rauman Salban virallisia frisbeegolf-kiekkoja voit tilata kotisivujemme kautta tilauslomakkeella. Linkki sivulle löytyy videoikkunan alta sekä myös kotisivuilta bannerin muodossa. Voit tilata 3 kiekon setin, josta löytyy driveri, midari sekä putteri, eli kaikki mitä tarvitset. Halutessasi voit tilata myös yksittäisiä kiekkoja. 3 kiekon setti maksaa 30€ ja yksittäiset kiekot 13€ kappale. Kaikki kiekot ovat Prodiskuksen kotimaisia laatukiekkoja. Tuotteiden valinnan jälkeen täytät lomakkeelle nimesi, toimitusosoitteen ja yhteystiedot sekä valitset maksutavan. Rauman kaupungin alueella toimitamme kiekot sinulle henkilökohtaisesti. Kauemmas ne kulkevat postin kautta, jolloin hintaan lisätään 5€ postikuluja. Lisätietoja kohdassa voit vaikka pyytää kiekkoihin Veli Peltosen nimikirjoituksen. Kun olet täyttänyt kaikki kohdat, klikkaa lähetä ja me olemme sinun yhteydessä kiekkojen toimituksesta. Helppoa kuin heinäseinän teko. Nyt siis tilaamaan ja nauttimaan tästäkin hienosta lajista laadukkaiden ja massasta erottuvien kiekkojen kanssa.